Petteri Liike 22:lta morjesta. Tervetuloa Liike 22 live perjantaihin, joka tänä vuonna on osana Yläkaupungin yö-tapahtumaa. Jos et vielä tiennyt, niin Liike 22 on täällä Minna Kantinkadulla Yläkaupungilla toimiva lumilauta, rullalauta, lumisurfi ja yleisestikin lautanlajien erikoisliike. Täällä toimii myös pieni silkkipainopaja ja toimitaan paljon myös kulttuurin parissa. Ja ei mitään, pidemmittä puheita. Lähdetään tsekkaamaan, mitä meillä täällä sisällä tapahtuu. Hallussa Tunkkasen mafian bossit mein. Kräkinen mikki, joka on rikki ja päässä on tietty kossit mein. Kuka muu tällaista paskaa pystyy himasta käsi operoida? Mä oon kuoriutunut perhone, kun te ootte vast koteloita. Ei sun kannata tähän ryhtyä, ei sun riitä tehdä töitä. Et sä pysty kassujen takia kiskolinkkuin ja valvoöitä. Tähän duuni on luotu yks, se on meikän kohtalo. Mun Tunkkanen kasetti imperiumi valmis kohta oh. Jes, sellaisia. Kiitokset DJ Ricky. Ei mitään, tosiaan meillä on luvassa Liike 22 live perjantai numero 2. Numero 1 oli viime vuonna kanssa samoihin aikoihin. Ja meillä on tänään luvassa Jyväskylän skeittiuutisia, meillä on luvassa taidenäyttelyn esittelyjä, taiteilijahaastatteluja, meillä on luvassa skeittivideoita sekä erittäin mielenkiintoinen puheohjelma, jonka aiheena on se, että miten saat asioita tapahtumaan rullalautailukulttuurin parissa. Ja ei mitään, lähdetään tästä sitten suoraan eteenpäin. Liike 22 skeittiuutisista, hyvää päivää. Olemme saapuneet nyt tänne Mannilan rullalautailupuistoon, jossa vanhat Rhino Ramps-kamat on korvattu uusilla Windmill SPS:n valmistamilla kurpikamoilla. Viimeaikaisten raporttien mukaan olemme kuulleet, että täällä on ollut käyttöaste erittäin korkea, ja tämmöiselle parkille kaupungilla on todellakin ollut tilausta. Katsotaan suoraan video, miten näitä uusia kamoja oikein tulisi käyttää. Thank you.
siinä teille esimerkkiä, miten näitä kamoja käytetään ja miten näitä skeitata voi. Koko tämän projektin suunnitteli rullalautailuyritys Windmill SPS yhteistyössä paikallisen rullalautailuyhdistys Jyrun kanssa. Otetaankin tähän väliin puhelu Tuomo Ritokalliolle, Windmillin toimitusjohtajalle, ja kysytään, mitä sanottavaa Tuomolla on tästä projektista. No niin, moikka Tuomo. Moi. Hei, te kävitte Windmillin porukalla tekemässä Mannilan parkkiin hienon päivityksen. Kertoisitko vähän omin sanoin, että miten tämmöinen päivitys oikein sai alkunsa? No varmaan tuolta Villeltä tuli idea siihen. Hän tiesi, että kaupungilla on tarvetta jollain tapaa päivittää jokuseksi vuodeksi sitä Mannilan parkkia. Siinä oli ideana ilmeisesti, että se remontoidaan vähän laajemmin 3 vuoden päästä tai jotain. Ja sitten nyt tähän väliin piti saada jotain, joku käyttökelpoinen ratkaisu. Ja mä olin itse vähän jo miettinyt tuollaista, että miten tuollaisiin tilanteisiin, kun niitä tulee aina vastaan, niin miten niihin pystyisi tekemään jonkun kustannustehokkaan järkevän ratkaisu, että olisi niin kuin tarjottavaa noihin tilanteisiin, mitä Suomessa on aika paljon. Suomessa on tuollaisia asfalttipläntejä aika paljon, missä mikä kulkee nimellä skeittiparkki, mutta siellä nyt ei vaan satu ole mitään skeitattavaa, niin niitä on aika paljon. Ja toisinaan niihin tarvii saada jotain pysyvää tai toisinaan jotain ainakin muutamaksi vuoden ratkaisuja. Että minkälaisia kurpipalikoita esim. Tässä tapauksessa niin vois tehdä. Ja sitten kun oli vihdoin kysyntää, niin rupesi vähän toteutumaan tästä videoa. Joo, kyllä. Erittäin hyvän näköisiä kamoja ja myös erittäin toimiviksi todettuja. Niin seuraavana ajattelinkin just kysyä tästä designista, että tämä on teidän ihan omaa designia, ja onko nyt näin, että nämä on täällä Mannilassa ensimmäinen paikka, missä näitä on skeitattavissa? Joo, tämä tosiaan, niin kuin sanoin, niin rupesi toteutumaan ideat, kun sai ratkaista tämän Mannila-ongelman. Ja nyt siellä kohti syväkin kurpiplaatsa tai mitenkä tämän paikan nyt määrittelisi. Ja ihan tuli piirrettyä siinä, niissä on niin kuin metallirungot, niin on itse tehnyt käripiirrokset niihin, ja metallipaja tekee tuolla teet raskaat palaset vähän paremmin tai järkevämmin ehkä kuin mitä me tehtäisiin sitten meidän hitsauslaitteella. Ja graniittilaatat tietysti tulee kiviveistämältä. Kyllä. Sitten ne laitetaan, yhdistetään toisiinsa. Joo. Onko nämä sitten niinku mahdollista jälkisijoitusta varten, niin onko nämä helposti siirreltävissä myös sitten niinku eri paikkoihin? Joo, siis näissä juurikin tämä konsepti on sellainen, että ne on siinä mielessä pysyviä ja sanotaanko ikuisia, että no ehkä voisi joutua jonkun graniittilaatan vaihtamaan, mutta niitä pystyy huoltamaan, mutta ne painaa satoja kiloja, eli ne ei siitä liiku esimerkiksi viikonloppuisin mihinkään. Eli täysin erilainen meininki kuin mikä olisi puurakennelmissa. Mutta sitten taas ne ei ole siinä mielessä pysyviä, että ne on siitä hiapilla, eli nosturilla, niin siirreltävissä paikasta toiseen. Eli esimerkiksi nyt tässä tapauksessa, kun se tuleva isompi remontti sinne alueelle tulee, niin ne voi esimerkiksi nostaa vaikkapa uuden flatin tekemisen ajaksi niin syrjää ja sitten nostaa sille uudelle flatille takaisin. Kyllä. Kustomoituja ratkaisuja, mutta ei tässä niinku mitään elementtitehdasta ole. Kuulostaa erittäin hyvältä. Hei, kerro meille vielä vähän tähän loppuun yleisesti Windmillin toiminnasta. Te toimitte skeittauksen parissa hyvinkin laajalti, niin heitätkö vielä pienen yritysesittelyn tähän loppuun? Muutamalla lauseella. No joo, me ollaan aina puuhasteltu vähän kaiken näköistä skeittauksen parissa. Meillä on välinehommaa. Sitä voi ehkä käydä katsomassa, mitä on vaikka windmillspateko.com. Ja sitten toi skeittiparkkien rakentelu ja suunnitteluhomma on Windmill SPS, eli Windmill Skate Park Solutions. Ja sitten meillä on tällainen laakeri ja tirpehöörimerkki kuin Windagram vielä lisäksi. Niin poispäin, mutta sellainen aika monipuolisesti toimitaan tuossa. Mutta kaikki on tullut vaan sitä mukaan, kun on ruvennut tekemään jotain. Se on sitten siitä kehittynyt, ettei tuolla ole kyllä mitään hirveätä. Ei ole nyt mitään hirveätä yritysesittelyä tässä, kun ei ole mitään hirveätä
masterplaania taustalla koskaan ollut, että se on vaan tehnyt asioita ja niistä on kehittynyt jotain. No, toi oli ihan yritysesittely parhaimmillaan. Mut hei, tämän pidemmittä puheita kiitoksia tästä ja palailemme asiaan jälleen. Joo, palaillaan. Kiitos. Kiitoksia teille. Moi moi. Moi moi. Yes, Jyväskylän rullalautailu No niin, jatketaan. Jyväskylän rullalautailun rintamalla tapahtuu paljon muitakin asioita, joten ei muuta kuin siirrytään seuraavaan kohteeseen. No niin, olemme saapuneet tänne Kummerustalolle, Alasin kadulle, jonne on juuri auennut Jyväskylän uusi skeittihalli. Lähdetäänpä sisälle katsomaan, miltä siellä näyttää. Hallilla on kokoa noin 600 neliöä ja sen toiminnasta vastaa Jyväskylän rullalautailijat eri Jyru ry. Meillä on täällä paikalla Eppu Vatanen Jyrusta. Tervetuloa. Kiitoksia paljon. Kertoisitko Eppu meille hieman tästä hallin rakennusprojektista? Mitenkä projekti on edennyt? Kuka tämän on suunnitellut? Kuka tämän on toteuttanut? Miten tähän pisteeseen ollaan päästy? Kyllä, eli rakennukset aloitettiin Tapanin päivän jälkeen ja ne kestivät noin 4 kuukautta. Hallin suunnitteli Ville Keitori. Ja Ville Keitori ja Jaakko Saavalainen ovat olleet päärakentajia tässä hallissa ja ovat tietenkin saaneet meidän yhdistykseltämme apua. Annet alkuapua silloin tällöin. Kyllä, jälki näyttää erittäin hyvältä ja monipuoliselta. Kiitokset siitä Villelle ja Jaakolle ja koko Talkoa porukalle. Koronarajoitukset ovat vaikeuttaneet hallin alkutoimintaa, mutta toiminta on silti saatu hienosti käyntiin. Kertoisitko vähän tästä hallin alkutoiminnasta, miten teillä on mennyt? Kyllä, eli huhtikuussa saimme avattua seuran jäsenille, alle 18-vuotiaille. Ja oikein hyvin on lähtenyt, että uutuutena on tullut tuo skeittikoulu, mikä on ollut oikein suosittu. Kyllä, skeittikoululle varmasti on kysyntää ja sitä kautta saadaan mukaan uusia harrastajia. Olen ymmärtänyt, että tässä on myös mukana skuutti- ja BMX-yhdistys. Onko ollut näin, että heiltä on myös ollut vuoroja täällä? Kyllä, skuuttajilla on ollut vuoroja, mutta BMX-yhdistyksellä ei ole vielä, mutta syksyn mittaan hekin saavat omat vuoronsa kyllä. Kyllä. Entäs varmasti kaikkia kiinnostava kysymys, milloinka halli aukeaa myös yli 18-vuotiaille harrastajille? Toivottavasti mahdollisimman nopeasti, että olisi tarkoitus, että toukokuussa saataisiin jotakin vuoroja varmaan yli 18-vuotiaille seuran jäsenille. Mutta viimeistään syksyllä uskoisin, että ei ole enää rajoituksia, että kaikki harrastajat pääsevät harrastamaan. Yes, kuulostaa hyvältä. Halli näyttää Suomenkin mittakaavassa aika komealta ja näyttää siltä, että täällä voisi olla mahdollista järjestää kilpailuja ja muuta. Onko tämmöistä tapahtumatoimintaa tai kilpailutoimintaa suunnitteilla Jyryn puolesta? No, jonkinnäköistä avajaiset olisi tosi hyvä pitää. Että niitä ei sitten viitetty pitää tuossa huhtikuussa, kun oli rajoitukset, niin ei sitten viitetty mitään pieniä avajaisia pitää, että jonkinnäköiset avajaiset tälle hallille. Ja miksei jopa SM-kisakarsinat, jos ensi vuonna pääsemme järjestämään niitä. Kyllä, kuulostaa hyvälle. Kiitos Eppu. Jyväskylän skeittirintamalla tapahtuu myös paljon muutakin, joten seuraavaksi siirrymme jälleen ulkotiloihin. No niin, olemme tällä hetkellä täällä Jyväskylän Mattinan niemessä hotelli Alban rannassa.
Ja moni varmaan on ehtinytkin jo ihmetellä, että minne on kadonnut Alban rannassa sijainnut vanha minirampi. No, kaikki tietävätkin, että minirampissa oli kuuluisan proskeittaja Tony Hawkin nimikirjoitus, ja huhut liikkuvat, että itse Tony Hawk olisi hakenut rampin pois, koska se vain yksinkertaisesti oli niin hyvä. Mutta ei se mitään, Jyväskylän rullalautailijat ry on päättänyt rakentaa paikalle uuden rampin, ja neuvottelut kaupungin kanssa ovat jo erittäin pitkällä. Kerrotaan myös, että rampista tulisi entistä parempi ja leveämpi, ja sitä olisi erittäin mukava rullalautailla kauniissa kesäsäässä. Nyt meillä alkaa Liike 22 live-perjantain puheohjelman ensimmäinen osio. Puheohjelmassa meillä on tänään suurena aiheena se, että miten saada näitä asioita tapahtumaan rullalautailun täällä. Elikkä meinaan sitä, että miten näitä asioita tapahtuu, miten syntyy minirampeja, miten syntyy skeittiparkkeja, miten tämä homma toimii. Ensimmäisenä ennen kuin esittelen teitä, niin herättikö tämä jäbät teillä jotain mielikuvia? Herättikö tämä ajatuksia nämä uutiset teillä? Oikein hyvät ja kattavat uutiset ja tosi hienoa, että Jyväskylässä on saatu tapahtumaan paljon asioita, että on ollut viime vuodet aika hiljaista, niin nyt on tavallaan tapahtunut tosi paljon asioita ja siitä voi olla ylpeitä kyllä. Että tosi kyllä, täysin samaa mieltä itse. Tosiaan meillä on täällä vieraana Eppu Vatanen, joka tuossa uutisessa esiintyikin jo halli-osiossa. Lisäksi meillä on täällä Aleksi Martikainen, molemmat olette yhdistystoiminnassa vahvasti mukana. Ja meillä on täällä myös Jyväskylän legendaarinen skeittaja ja rakentaja Jaakko Saavalainen. Oikein paljon tervetuloa jäbät teille. Kiitos. Tässä tosiaan tarkoitus nyt höpötellä hetki siitä, että miten noita asioita saadaan tapahtumaan. Ja yksi semmoinen varma homma ainakin on niin kuin järjestäytyminen. Elikkä ylipäänsä tämä yhdistystoiminta. Ja ihan ensimmäisenä haluaisin kysyä tätä hommaa, että jos nyt oletetaan, että meillä on vaikka kaupunki tai kunta ja paikka, mihin niin kun halutaan joku uusi skeittipaikka. Että siellä ehkä saattaa olla olemassa olevia parkkeja, saattaa olla, että ei ole jopa mitään ollenkaan. Niin mitä skeittaajien pitäisi tehdä? Että mitä skeittaajien pitäisi tehdä, jos niitä puuttuu skeittipaikka? No, mun mielestä niiden kanssa siellä on ensimmäisenä viisaat päät yhteen ja vähän järjestäytyä, just kun sanoit, että kerätä se yhteinen tahtotila ja tavallaan tavoite, että mikä on sen paikan tavoite, että mitä he haluavat ja tietää, mitä he haluavat, että sillä tavalla parkkeja lähtee syntymään tavallaan. On tietty joukko ihmisiä, jotka haluavat puskea eteenpäin tavallaan yhteisten paikkojen eteen, niin se on erittäin tärkeää. Ja sitten kyllä, se on hyvä, jos se porukka on jo valmiiksi olemassa ja mahdollisesti mietitty niitä tiloja ja kaikkea muutakin, että tavallaan sinne kaupungin suuntaan, kun mennään ensin sitä asiaa esittämään, niin sitten on jo niin kuin valmiina jotain ajatusta, mutta sitten sen lisäksi se yleensä vaatii myös sen, että ollaan jollain tapaa niin kuin oikeudellisesti myös järjestäytyneitä sille, että niin kuin esimerkiksi skeittihommissa, niin jos haluaa kaupunkitilaan saada jotain tehtyä, niin yleensä kannattaa toimia esimerkiksi yhdistyspohjalta tai osuuskunta tyylisesti sille, että teillä on niin kuin tavallaan koottuna, jos ei yhteisö, ja se on niin kuin saman porukan alla tavalla, että siinä edustetaan useampaa kuin yhtä henkilöä sinne kaupungin suuntaan. Kyllä, joo, se on, jos menee kaupungin suuntaan huutelemaan vaan yksityishenkilönä, että hei, minä haluan skeittiparkin, meillä ei ole täällä skeittiparkkeja, niin se ei luultavasti auta mitään, sua ei oteta vakavasti siinä ollenkaan. Elikkä yhdistys pystyyn. Joo, ja sitten kun se kaupungin rakentaminen on kuitenkin niin säädeltyä, että siellä on virastoissa 1000 muutakin asiaa, mitä niiden pitää hoitaa, tai niin kuin ne on velvoitteita, mitä niiden pitää osata tehdä, tai mitä niiden tarvii siis tehdä, kun ne on määrätty laissa ja tälleensä, niin sitten se, että jos sieltä yksittäisenä henkilönä yrittää saada niin kuin jotain skeittipaikkaa sinne, niin siellä on ne kaikki muut asiat tavallaan menee sen eelle, ja sitten niin kuin sillä ei ole painoarvoa samalla tavalla sitten, jos yksittäisenä henkilönä esittää sen kuin sitten yhdistyksenä tai niin kuin isompana kokonaisuutena. Kyllä, kyllä, kyllä. Jyväskylässä nyt on saatu hyvää pöhinää aikaan tässä viime aikoina, että Jyväskylän rullalautailijat ry on käytännössä niin kuin uudestaan aktivoitunut tuon edellisen pyörittäjä sukupolven myötä. Se on niin kuin asiat laitettu kuntoon ja alettu uudelleen hoitaa asioita. Meillä on saatu halli, missä Eppu on ollut mukana.
vahvasti, siellä pyörii skeittikoulua ja muuta. Tampereella sama homma, mistä äijä on paljon ollut toiminnassa mukana sekä myös Joensuun toiminnassa mukana. Jyväskylässä ehkä se tilanne nyt, että täällä on monta pientä parkkeja ja monta pientä skeittikauppaa. Mitä meidän oikein pitäisi tehdä, että me saataisiin tänne vastaavallinen parkki, mitä löytyy jo esimerkiksi Tampereelta ja Kuopiosta? Joo, no me varmaan voi sen verran. Niin kuin tuolla Tampereellahan pitkään suunniteltiin, että sinne tulisi niin kuin isompi määrä tavallaan niitä skeittipuistoja ja sitten siinä alkoi niin kuin kaupungin lupausten niin kuin noi takarajat alkoi niin kuin paukkua sille ihan heittämällä, että ei ollut tehty mitään. Niin sitten se oli ehkä vähän kaupungilta jopa niin kuin hätäratkaisuna, että niin kuin saadaan tehtyä edes yksi kunnollinen paikka sinne. Ja sitten niin kuin ymmärsivät sen, että otetaan niin kuin yhdistyspuolelta siihen suunnitteluun ja kaikkeen silleen niin kuin Saarion Janne lisäksi sitten, että annetaan se paikallisten tuntemus tavallaan siihen. Ja Kuopiosta tien sen verran, että siellä on Lampisen Antti esimerkiksi sitten Kuopion rullalautailijoiden kanssa tehnyt tosi hyvää ja pitkää. Tai sille, että se on vuositolkulla tehneet pohjatyötä siihen, että ollaan saatu puhuttua kaupungin kanssa ne asiat. Että oikeasti, jos tehdään kunnollinen paikka, niin se tarkoittaa myös sitä, että sitten ne harrastajamäärät luultavasti lähtee nousuun. Että jos kaupungin päässä ymmärretään se, että mitä se panostus tavallaan sitten poikii jatkossa ja mitkä asiat sitten niin kuin tulee sitä myötä, että niin kuin alkaa olla mielenterveystyöstä lähtien tavallaan, mitä pystyy sitten niin kuin helpottamaan sitä taakkaa sieltä. Ihmisillä ja lapsilla on varsinkin niin kuin ihan varhaisesta vaiheesta asti niin kuin tekemistä niin kuin mielekkäiden asioiden parissa. Kyllä. Ihan täysin samaa mieltä ja kuulostaa niin kuin järkevältä ja on ihan varma, että kyllä nuo skeittiparkit maksaa itsensä niin kuin valtiolle takaisin. Kyllä. Ja tuo on nimenomaan hyvä homma, että nyt täällä Jyväskylässä on saatu tuo homma alkuun. Miten sitten niin kuin tälleen, että jos mietitään, Tampereella toimii yhdistystoiminta erittäin hyvin, Jyväskylässä se on nyt hyvällä alulla. Miten sitten jos mietitään jotain ihan muuta paikkaa, jotain pientä paikkakuntaa, missä ehkä niin kuin itsekin mä oon kotoisin Muuramen pienestä kylästä, Jyväskylän naapurista, jossa kanssa on ollut vähän sellainen, että skeittikulttuuri on ollut vähän hakuusassa. Ja no, sinne saatiin 10 vuotta sitten yksi Suomen ensimmäisiä betoniparkkeja ja perustettiin se yhdistys ja näin. Mutta mitä niin kuin jos nyt tätä ohjelmaakin katsoo siellä joku tyyppi pieneltä paikkakunnalta, missä ei oikein ole skeitattavaa, se haluaisi sinne skeittiparkin, siellä on ehkä kaveriporukka, niin minkälaisia vinkkejä äijillä olisi heittää sinne? Pitkäjänteistä duunia ja aktiivisuutta. Että kyllä se kova duuni palkitaan ennemmin tai myöhemmin, että saa tyyppejä siihen hommaan mukaan. Ja myös se, että tavallaan tässä yhdistystoimessa itse ajattelee sille, että se pitäisi olla pitkäjänteistä ja semmoista tavallaan, että se menee sukupolvelta toiselle tavallaan. Että se menisi sitten nuoremmille, että otetaan nuorempia mukaan siihen, jotka sitten tekee kaikki asiat paremmin, kuten yleensä tehdäänkin kunkin nuorissa voimaa. Niin. Että tavallaan se pitkäjänteinen duunia tavallaan, ei tavallaan lannistuta sitä ensimmäistä epäonnistumisesta, että voi olla, että se ei heti onnistu, mutta sitten kun tarpeeksi lyön päätä seinään, niin eikä se jossain vaiheessa mene läpi kumminkin aina. Että. Niinpä. Elikkä, mutta pystyisin heittämään vielä semmoisen. Se vaan, että tarpeeksi varhaisessa vaiheessa, että niinku ei välttämättä tarvitse edes tehdä niitä virheitäkään siinä, jos tajuaa, vaan niinku pyytää just sitä apua. Jos vaikka perustamiseen tai niinku ihan käytännön asioihin tarvii apua, niin sitten sitä pystyy niitä, jotka sitä on pitempään tehnyt, sitä voi niinku pyytää sitä jeesiä silleen. Siinä voi yhtäkkiä niinku säästää sen vuoden kaksi tavallaan sitä säätämistä ja semmoista. Kun se 2 vuottakin on niinku yhdistystoiminnassa, se on pitkä aika, kun ihmisillä on kaikkea muutakin silleen. Se voi olla, että sitten, jos sitä ei saa liikkeelle jossain vaiheessa, niin se kerkii kuihtua pois tavallaan ennen sitä seuraavaa sukupolvea. Kyllä. Tuohon on pakko palata vielä, kun just sanoit, että Eppu taisi sanoa, että ne harrastajamäärät nousee ja näin kun saan se paikka, niin siis mulle tuli, mä pyörittelen Havumäki Ranchia, niin kuin monet katsojat varmasti tietää. Ja esimerkiksi tuossa soitteli just Kuopiosta, en muista nimeä, mutta semmoinen vanhan koulun skeittaaja, joka just sanoi, että niin kuin 10 vuoden tauko, kun ei oikein ollut semmoista inspiraatiota, kun ei ollut niin kuin kunnon paikkaa. Nyt se uusi parkki, Lippumäki ehkä vai? Joo, Lippumäki. Taitaa olla nimeltään, niin uusi parkki tuli, niin on kuulemma skeitannut enemmän kuin koskaan. Jaakko on myös meillä täällä vieraana. Jaakko on pieneltä paikkakunnalta Saarijärveltä kotoisin. Miten Saarijärvellä, onko siellä skeittiparkkia olemassa esim. Tällä hetkellä? Kautta onko siellä minkä verran aktiivisia skeittaajia? No Saarijärvellä se tilanne on vähän erikoinen ja vaikea, että silloin kun mä oon siellä asustellut, niin meillä oli vielä yhdessä vaiheessa aika tiiviskin skeittausporukka ja silloin me saatiin sitten puskettua ihan niin kuin
jonkinlaista niin kuin parkkia siihen eteenpäin, mutta se ei todelliseen parkkiin mennyt. Ja sitten se kuitenkin jäi elämään ja nyt niin kuin lopputulos on se, että siellä on parkki, joka on erittäin surkea. Mutta onko se niin kuin siinä Saarijärven keskustassa se, oleva parkki? Joo, se on ihan keskustan parkki. Joo, okei. Okay. Tämä on onneksi ihan betoniparkki. Mutta betoniparkki? No, on ihan okay. Betoniparkki, kyllä. Täysbetoni vai on sitten? Ihan täysin betoni. Mutta se sanotaan vaikka näin, että siinä on niin monet virheet tehty, että meikä poika ei sinne aio laadukasta mennä. Onko se, kenen tekemä se parkki on? Se on todella monen tahon tekemä, että jopa semmoinen siivouspalvelu kuin ISS on ollut tekemässä sitä. Okay. Ja sitten on ollut myös ihan oikeita niitä vaikeampia muotoja kaaria tekemässä ihan oikeat parkkifirmat ja varastetulla piirroksilla itse asiassa jopa tehty, että sen verran voin paljastaa. Että kyllä. Siinä on mennyt erittäin paljon vikaa. No, Saarijärveltä löytyy kuitenkin myös paljon muuta skeitattavaa, mutta mennään siihen puheohjelman osiossa kaksi enemmän. Mutta tässä nyt ollaan ehkä päästy semmoiseen conclusioniin, että ensimmäisenä pitää olla se, että mitä halutaan, että okei, me tarvitaan se parkki. No sitten pitää olla se pistää luultavasti pystyy se yhdistys, koska se kaupunki ei usko sitä yhtä tyyppiä. Niin mitä sen jälkeen? Sitten varmaan pitäisi tietää, että minkälainen parkki ja mitä seuraavaksi. Tarvitaan parkki ja sitten yhdistys. Mitäs sitten? Niin. No sitten se on tyylistä ja kaupungista tosi paljon. Niin, tavallaan, että miten paljon se kaupunki lähtee siihen mukaan ja millaisia valtuuksia tai niin kuin päästetäänkö harrastajat touhuumaan itse vai löytyykö kaupungilta sitten mahdollisesti rahoitusta jopa siihen niin kuin parkin toteuttamiseen, että se voi suoraan niin kuin ostaa ulkopuolelta jostain. Ja sitten taas niin kuin pitää ymmärtää se, että niin kuin jos mestoja tehdään silleen niin kuin harrastajien voimin ja sitten niin kuin se, että ne ostetaan suoraan joltain firmalta, niin ne ruokkii ihan eri asioita tavallaan. Että se niin kuin, kyllähän sillä ostetulla palvelulla tavallaan ne palkat maksetaan ja muuta, mutta siinä ei tule sitä kulttuuriulottuvuutta sitten niin paljon välttämättä. Ja suunnitteluprosessit ja kaikki on sitten vähän erityylisiä. Sitä rahaa palaa niin kuin eri asioihin tavallaan siinä. Kyllä. Eli johdoksena se, että se on ihan täysin kaupungista ja paikasta ja niistä harrastajista ja niiden valmiuksista kiinni, että mitä sitten saadaan aikaan. Uskon, että tosi pienistä jutuista on kiinni nuo, että milloin hommat lähtee rullaamaan päivän päätteeksi siellä kaupungin puolessa. Että miten on rahaa ja ihmisten tahtotilaa, että siitähän se on kiinni. Se on just tietty, minkä kokoista kaupungista on kyse, että se jotenkin. Onko kaupungista? Niin, että jos se on kunta, niin jotenkin tuntuu, että se on niin semmoinen vähän luonnonläheisempi, että siellä on helpompi sitten, on tutumpia ihmisiä, helpompi käydä neuvotteluja ja otetaan enemmän tosissaan tai sitten ei oteta enemmän tosissaan. Itse tästä rakentamisesta, että haluaisin, että rakennettaisiin semmoisella pitkällä aikajänteellä tavallaan kestävää kehitystä, että tavallaan satsattaisiin ehkä siihen pintaan, mikä on tavallaan oleellisinta, niin ensimmäisenä se, että se kestää pitkään, että sitten siellä voi rakentaa aina päälle uutta ja tehdä jopa omaa sitten vähän satsata sitä parkkia, että tuntuu, että monesti moni parkki kusee siihen, että tavallaan se pinta jätetään heikoksi. Ja sitten tavallaan, vaikka se olisi muuten hyvä parkki, niin ei kukaan sitten käy siellä muutaman vuoden päästä, koska se flätti on niin huonossa kunnossa, että tavallaan siellä ei ole järkeä käydä. Niin tavallaan pitkällä aikajänteellä itse lähtisi miettimään näitä juttuja. Että niin ja ehkä sekin on taas kaupungin siitä, että miten ne joustaa siinä, että voiko se olla niin, että se projekti kehittyy vuosi vuodelta. Mitä esimerkiksi Muuramessa on kunta heti tajunnut, että siinä on annettu niin kuin kuitenkin harrastajille semmoinen mahdollista, siellä on se paikka ja sitä voi kehittää. Kun sitten taas normaali rakennushanke menee sille, että siihen tehdään luvat ja se vaan tehdään siihen. Ja sen jälkeen se vaatii aina niin kuin kaupungin organisaatio, että siinä saa muutettua mitään. Niin tavallaan jos annettaisiin niille harrastajille, yhdistyksille ja muille vapauksia tehdä siinä tilassa sitten muutoksia. Kyllä. Sitä voisi seurata hyvä. Joo, sen verran voidaan mainita justiin Muuramesta, että Muuramen parkki on syntynyt niin yhdistys homman tuloksena, mutta myös tämmöisellä DIY-kulttuurilla, että kaupunki tai Muuramen kunta tässä tapauksessa on antanut skeittajille käyttöön paikan, että saatte rakentaa tähän. Siihen on haettu EU-tukea ja sen takia on perustettu se yhdistys, koska niin kuin EU-tukea ei voi saada yksityishenkilö, vaan se on niin kuin oltava yhdistys. Sitten pantiin yhdistys pystyyn ja sitten alettiin rakentamaan ja ammattilaiset tuli laittoi sen homman niin kuin alulle, mutta sen jälkeen harrastajat on itse jatkanut sitä kehitystä. Eli tuo on tuommoinen puoli DIY, eli kaupunki on messissä antamalla paikan ja luvan rakentaa.
mutta sitten niin kuin yhdistys hoitaa sitä rakennus- ja kehityspuolta. Kyllä. Joo, mitäs, olisiko tähän, meillä on vielä minuutti aikaa tässä ekassa osiossa höpöitellä, olisiko jotain ihan extemporea, mitä tulisi mieleen? Mutta just varmaan toi jatkuvuus on tavallaan, mitä Muuramessa ollaan tavallaan koettu, että älä vie sinne valmista pakettia, ja sitten kun sulle tehdään se valmis paketti, niin ihmiset on sille, niin kuin nuoriso on ehkä, että tämähän tupsahti ihan ilmatteeksi tänne, että ei tarvitse vaan, että opetetaan heidät tekemään sitä, että näitä ei tule sitten ilmatteeksi tavallaan näitä asioita. Että... Kyllä. Kyllä. Miten vielä tätä esimerkiksi vielä Tampereelta, koska musta tuntuu, että Tampere on tällä hetkellä se Suomen skeittipääkaupunki ja siellä nuo asiat on natsannut todella hyvin yhdistyksen ja kaupungin kanssa. Siinä on varmasti ollut hyvää tuuriakin. Kerro vielä äkkiä ihan parilla sanalla Tampereesta, että mikä siellä on mennyt oikein, miksi se onnistui näin hyvin? No siinä on, no Hiedonrannassa harrastajat on tajunnut ottaa tiettyjä vapauksia, mitä ei välttämättä ole niin kuin siihen tilan käyttöön myönnetty, koska se on vähän semmoista kakkosluokan kaupunkitila on ollut sille, että se ei ole niin kuin ihan täysin paraatipaikalla ja se on vähän niin kuin menossa jo romutukseen muutenkin, niin sitten se on mahdollistunut sen, että sieltä on voinut silleen vähän niin kuin omilla luvilla tavallaan ottaa kulman sieltä, kulman täältä ja sitten se on lähtenyt kehittyä. Ja sitten kun kaupunki on nähnyt, että se on hoidettu hyvin, niin sitten ne on lähtenyt sen jälkeen tavallaan mukaan, joka menee sitten taas niin kuin kaupunkiaktivismiksi enemmän kuin sitten kyllä viralliseksi touhuksi. Eli mutta myös tuuria tarvitaan, kyllä. Mutta hei, jatketaan tästä vielä puheenohjelman kakkososiosta ja siitä voidaan mennä enemmän vielä eteenpäin siihen, että tota, mitä on tuo DIY-kulttuuri, ja jota on paljon ollut Tampereellakin mukana. Ja lähdetään nytten tsekkaamaan meidän edellisen taidennäyttelyn päivin haastattelua ja inserttiä. Mä oon Päivi. Mä oon vapaasukeltaja, joka yrittää opetella suunnitelmaa. Mä oon ammatiltani graafinen suunnittelija. Laskut maksetaan mainoksilla ja lopun aika käytetään sitten jotenkin järkevämmin. Taiteilijaksi mä oon ruvennut vähän niin kuin vahingossa. Tämä ei ole mikään, että jätin työelämän ja sitten uskalsin niin kuin vihdoin alkaa taiteilijaksi, vaan ihan vaan sain potkut, eikä ollut oikein vaihtoehtoa. Työt teen sillä lailla, että mä aloitan lyijärillä, sitten mä väritän sen musteella. Ja sitten mä skannaan sen ja piirrän tiatskarilla lopun. Jos mun antaa piirtää, mitä mä haluan piirtää, niin sitten mä piirrän liskoja ja lonkeroita tai naisia. Mutta monesti mä teen tilaustöitä, niin silloin se nyt on aihevapaa ja tekniikkavapaa. Että teen myös niin kuin paljon semmoisia tavallaan aiheita, mitkä ei ole niin kuin omalla mukavuusalueella, mutta siitä oppii tosi paljon. Syväpainografiikalla olen tehnyt tuon niin kuin sukelluskypärän. Niin se on aikoinaan mä oon yhteen levyn kantta varten piirtänyt sen. Sitten mä menin grafiikkakurssille ja sitten tehdään oikein kuparilevylle. Mitä mä nyt kuparilevylle teen, niin tietenkin sukelluskypärä. Tärkein työ tässä näyttelyssä on ehdottomasti toi surfilauta. Se on mua vähän ärsyttänytkin, kun monet on katsonut, että ei, että miten sä nyt voit olla surfata ja et mene mikään mereen pakkaan tuota kiviin tai mitään. Mutta siis joo, surfilauta on käyttöesine. Ja siitä tämä näyttely oikeastaan niin kuin lähtikin. Et me oltiin surfaamassa, Petteri oli mukana ja se ihasteli mun lautaa. Ja sitten oltiin surfattu ja tultiin takaspäin, niin mietittiin, että no ei mitään, että tulee loppuduunit ja kaikki. Että miten se olisi, että tänne vaan. Ja sitten yksi yö mä keksin, niin kuin, että no okei, sinne menee surfilauta. Sukelluskuviista, jos mä haluan pari skeittilautaa, niin sit se on skate or die. Ja totuus on se, että mä oon maalannut varmaan 15 vuoteen, siis piirtelin, mutta en maalannut oikeastaan mitään. Ja sit keksittiin toi, että no hei vitsi, että se on tuttua ja tää Pauli kuvalta tekee noita surfilautoja. Että hei, että tehdään mulle kunnon iso lauta, että milloin voin sit harjoitella. Ajattelin, että mä teen siihen jonkun simppelin, kun en ole pitkään aikaan maalannut mitään. Ja sit tuli toi. Niin. Tää oli mun niinku käsitys simppelistä ja nopeesta. Neljä kuukautta meni, mutta kyllä se kannattaa. Monissa tauluissa on se tarina, että niissä on joku pelastettu luonnonsuojelusysteemi, että on niin kuin haivon kalastajat on pelastanut sen Kreikan merestä läheiseen eläintarhaan toipumaan, kun se on ottanut osumaan jostain perämoottorista. Ja
lonkerot on pelastettu jostain, ties mistä, ruokalautaselta. Se ei mitään ehkä suurempaa tarinaa on, muuta kuin vesielementtinä. Että miten hauskaa siellä on olla, onko se sitten surffaamista tai soveltamista. Ja se, että me ollaan aina vierailijoina siinä maailmassa, että siellä on ne kasvit ja eläimet ja kelle se niin kuin paikka ns. Kuuluu, että me ollaan siellä vierailulla. Ja tavallaan niin kuin vapaasukellusta halunnut tuoda semmoisena lajina esiin, että ei se ole mikään semmoinen niin kuin rääkkäyslaji, että tässä nyt väkisin pidetään hengitystä 6 minuuttia. Ja että vedät vaan itsesi niin rennoksi kuin mahdollista. Sammutat aivot, sammutat kaikki. Aivot käyttää hirveästi happea. Kaiken maailman turhiin ajatuksiin, mitä meillä on koko ajan. Ihan koko ajan. Sitten kun me lörvöttelee veteen ja rentoutat itsesi, niin et ajattele mitään. Saat olla rauhassa. Kukaan ei voi häiritä sua. Ja mikään huoli ei paina, niin sitten ootkin siinä hiljaa itseksesi ollut vielä 2 minuuttia. Sitten kun lähtee liikkeelle, niin 2 minuuttia on tosi pitkä. Mulla on lupa soveltaa -20, niin se kestää ajallisesti noin minuutin. Taito- ja kuvausaika veden alla, sehän nousi sitten ihan next levelille, kun oikeasti osaskin sit soveltaa. Niin mulla on paljon enemmän aikaa katsoa ja räplätä kameraa. Mikä on sitten se varmaan, jos joskus kuulette, että mä oon kuollut, niin se johtuu siitä, että mä oon unohtanut sinne veden alle ja säädän jotain säätöjä siitä. No kyllä mä tein, kohta pääsin. Jos mä sukellan, mä jään sinne pohjaan paikalle, niin meressä ja vedessä ylipäätään kaikki ne muut otukset, ne on hirveän uteliaita. Että jos mä oon rauhassa paikalla, niin ne tulee kyllä kattoo. Kaikki käy kattoo. Tulee lähelle ja sitten lähtee pois. Kiertää ehkä ympyrät, tulee uudestaan. Hauvat on aika tylsiä, ne vaan möllöttää. Mut sit mulle möllöttää siinä vieressä nyt tällä, että kumpi lähtee ekaksi. Minä lähden yleensä ensimmäisenä. Mutta joo, ahvenet on mun suosikki tälleen Suomessa. Ne on semmosia, niitä voi vähän rakentaa. Mun mielestä skeittauksessakin kaikista jännintä on niinku lautagrafiikat. Niin tavallaan tämmönen skeittikauppa slash tuetaan paikallisia taiteilijoita, niin on niin konseptina aivan loistava. Petterille ja Riikalle, niiden takia mä nyt vähän niin kuin olen tässä. Riikka oli tässä mulla aikaisemmin ja sanoi, että se on aivan loistava ja stressitön ja mahtavaa. Että ei mitään muuta kuin hyviä kokemuksia. Ja Petteri on ollut alusta asti vain innostunut. Hän on iloinen, jos hän vaan saa sun kurkkilaudun sinne, niin itse kaikki hoituu. Niin, kiitoksia ja kiitoksia teille kaikille. Liike 22. Nyt mä oon uudet rukit ja suojat ja mitä kaikkea. Sama. Ja skate or die. Skate or die, motherfuckers. Tossa mun kaveri, Donny Soku. Ollaan tehty 2 kassua. Se on vitu cool. Oho. Yeah. Syrjäytynyt, häiriintynyt, tähän vitu elämään kyllästynyt. Kyynistynyt, tylsistynyt, nykymeiningis yllättynyt. Miten nää nykyteinit pystyy idolisoimaan näit vitu räkkäpäitä. Istun studiolla pajoissa paskana tuottajan tuolilla pumppaan kräitän. Mietin vaan et mitä tekis ilman massia, mihin menis kerkämisestä valehtelis. Himas yksin pajauttelis sekä vastais kenellekään puhelime. En päästäis ketä mun studiolle ine. Ois vaan keskenään demonien kaska. Pumppais mankasta tunkasta paskaa. Hukkut pääset ei saa valvontaa. Kamerat kuvia käy riitä punaviiniä ja senta kuria. Ollaan vieläkin viemäreis, muttei missään piilossa. Me pysytään täällä, kun ei paljon muukaan kiinnostaa. Mun päätä tikittää, varmaan on Memphis Bound. Donny Soku jo paikkana on, voi jo maun.
mitä jengi duuna, no mä en tiedä noista. Vois polttaa vielä yhdet ja pinkistä halko poista. Vois polttaa vielä, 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 vois polttaa vielä yhdet, vois polttaa vielä yhdet, vois polttaa vielä, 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 vois polttaa vielä yhdet ja pinkistä halko poistaa. Se oli DJ Rikki, Best of, volume 2, A-puoli. Kiitti kun tsekä sitten. Tulkaa poistaan kassui. Löytte mut, mä en maista. Mennään. Hei, jes. Kiitoksia DJ Rikille. Oli kyllä tiukka keikka. Niin kuin näette täällä taustalla, ehkä keikan taustalla näitte, meillä on täällä jälleen Liikekas kakkosen seinällä erittäin tyylikkäitä taidevalokuvia. Ja otetaankin tähän perään heti haastattelu Aleksi Martikaiselta, joka on näitä kuvia tänne tehnyt. Moro Ale! Terve, terve. Mitä sukkeli? No mitäs tässä pitkästä aikaa puheenohjelman puolelta? Näin, ei ole pitkä aika nähty. Ei olla hetkeen nähty ja nyt mä otan lasit pois, että mä näen vielä paremmin. Mutta kerro ensimmäisenä, kuka sä oikein oot ja kerro, että miten nämä valokuvat on päätynyt tänne seinälle? Joo, tosiaan Martikaisen Aleksi valokuvaan ja skeittaan ja tein monia muita asioita, mutta liikkeen seinälle valokuvat on päätynyt ehkä just sen skeittauksen ja näiden yhteisten tuttujen kautta, että jossa ollaan törmätty ja sitten niinku puoli ja toisin ollut tiedossa, että teillä tämmöinen liike on ja itsellä on valokuvia, joita olisi kiva saada jossain kohtaa esillekin ehkä, niin sitten puhuttiin pitkin lopputalvea, että laitetaan jossain kohtaa näyttelyä pystyyn ja nyt sitten viime viikolla sain tietää, että milloin laitetaan ja viikon tässä on kasailun näitä ja tuossa ne troikkuu. Kyllä, eli suht nopealla varoitusajalla on laitettu taidenäyttely pystyyn, eli kuvia löytyy. Milloin sä oot aloittanut ottaa skeittivalokuvia? Mä oon ottanut still-kuvia tai niinku valokuvia ehkä semmoisen viimeisen 10 vuotta vähän aktiivisemmin. Sitä ennen kuvannut sitten videoa ja kameroiden kanssa tosiaan touhunut pitemmän aikaa, mutta sitten nämä valokuvat on ollut viimeisen 10 vuoden aikana semmoinen, että siihen panostanut sitten oikeasti. Kyllä. Nämä valokuvat näyttää erittäin miellyttäviltä ja nämä on niin kuin vähän ehkä perinteisistä poikkeavia. Tässä nähdään niin kuin Suomessa ei niin pinnalla ole, vaan niin kuin kaariskeittausta hyvinkin pitkälti. Ketä nämä jäbät on, ketä sä oot kuvannut? Miten sä oot päätynyt tämmöisiin tilanteisiin? No tossahan tosiaan Tamperehan tossa on niin kuin yliedustettuna, jos alkaa kaahtumaan. Joka johtuu taas siitä, että me asuin siellä pitkän aikaa, että 10 vuotta meni siinä Tampereen touhussa mukana ja sitten niin kuin kaiken sen muun ohella, mitä siellä teki, niin sitten myös kuvaa skeittausta ja touhus skeittauksen parissa, niin sitten niin kuin puolet tuosta seinästä ihan suoraan niin kuin Tampereen seudulta melkein enemmänkin. Että Tampere-porukkaa siinä on aika paljon ja sitten vähän vierailijoita ympäri Suomea, että siellä on niin kuin Tampereelta suuri osa kuvista ja sitten on tuo Joensuun touhua vähän tuossa, Onnilta on joku tuolla ja sitten on Tampereen kautta noita vierailijoita, ketä on ollut sitten Mansermassa ja muualla käymässä. Zingeriltä jotain valokuvia tuossa ja sitten Rönkölä on sairas tuolta Kärän rampilta yksi. Ja missä on tämä Kärän rampin kuva? Se on Ikaalisissa, eli toi rampi siis Ikaalisissa siinä Tampereen kylässä. Semmoinen kärä on se sinne kärrännyt ja tehnyt siihen megaramppisysteemit ja kaikki harvinaisempi systeemi tohon, mutta joo. Yes. Olisiko joku täältä kuvista, mitä voitaisiin spekuttaa enemmän? Olisiko joku, minkä haluaisit nostaa esille täältä erityisesti? Ehkä se on joku noista tikkutehas kuvista tavallaan. Ne mennään tsiikaan. Olisiko tosta vaikka? Toi on niinku, en hirveen montaa filmille otettua.
Sitten toi Nikke kamerassa siellä jossain tuplavalotuksen takana. Tikkutehtaan noita viimeisimpiä aikoja silleen, että siinä oli työmaat käynnissä ja tavallaan tiedossa, että homma menee remonttiin. Se oli niin kuin Suomen mittakaavaan tuommoinen erikoisempi mesta ja sitten itselläkin herätteli vähän sitä, että mitä kaikkea asioita sitä pystyy tekemään. Ja ehkä muutti sitten omaa skeittaustakin jonkun verran, että rupesi sitten niin kuin kurbia, flättikamppetta ja spottia lisäksi sitten skedeemään myös kaaria enemmän. Kyllä. Niille, ketkä ei tiedä, niin Tikkutehdas DIY on Tampereella jo edesmennyt yksi Suomen uraan uurtavia DIY-spotteja, joka nykyään on tosiaan jo hakattu maan tasalle ja onneksi se on sitten tuottanut paljon muuta. Paljon muuta. Täällä näkyy myös Jyväskylän jätkiä. Kukas tämä kaveri tässä on, joka vetää? No Aksuhan se siellä on pää alaspäin tietenkin. Toi kyllä. Niin kuin joka tapahtumassa on se rehu ja liekkö Suomen paras invertti tuolla on kola, että niin kuin harvalla vetää tolleen. Kunnolla pystyyn. Toi on kyllä komea. Tuo on komea ja nämä on kyllä kaikki ihan upeita kuvia. Mites niin vielä nyt niin kun kiinnittää huomioon niin sen, että nämä kehykset on aika erikoisen näköisiä. Onko nämä jossain kehystämössä teetetty vai mistä nämä on oikein peräisin? Ei, kyllä se on aika lailla diuhomma. Niin jämistä, mitä löysin tuosta. Kävin kylällä pyörimässä siinä. Asun siis Joensuun vieressä Heinävaaralla, niin sitten siellä semmonen sahulaitos siinä niin kuin ihan keskustan huudella, niin sitten siellä oli tuommoista lautaa, mitä oli niin kuin kasassa ylimääräisiä jotakin, niin sitten kävin poimia siitä semmoisia, mitkä suunnilleen on tasapaksua. Ja kyllä. Sitten väsäisin noita autotallissa tyyliin viimeisen viikon aikana tässä, sai ton tehty. Erittäin tyylikkäitä tuossa, tuo tulitikkukuosi miellyttää myös silmää, erottaa tuolta joukosta. Pitkä idea toi on noita. Neljät on ollut mulla varmaan 4 vuotta valmiina odottamassa, mutta nyt sitten oli tiedossa, että näyttely pitää olla pystyssä, niin viimein sain hommattua tuon silleen. Siisti. Mites onks toi? Tuolla näkyy Tommi Matalamäki, luulisin, että on tuolla ajamassa. Turmishan se siellä. Onks tuo Tikkutehdas DIY:ltä myös? Joo, se on siellä tikun reunassa tommonen jyrkkäsäteinen barrierityylinen, jota vissiin Jimbo on ollut kans tekemässä jossain kohtaa. Kyllä. Ok, ei mitään. Vielä täällä mielenkiintoisena pari kuvaa, mitä haluan täällä fiilistellä, niin tässä. Niin, Joensuun suunta. Ai, tää on Joensuussa? Joo, Erkinpeltä Biu. Ahaa. Siinä on jotain muutaman vuoden takasta valua. Ja kyllä. Ja tosiaan olisi tarkoitus täällä näyttelyllä sitten tukea myös Joensuun yhdistystä sillä, että jos joku haluaa näitä poistaa tyyliin näitä tauluja, niin sitten kannattajajäseneksi vaan sinne, niin sitten voi ottaa tuosta mukaan se jonkun taulu. Kyllä, paljon tämmöinen taulu maksaa? No se on se kannattajajäsenys, eli se 50 €. Jees, kyllä, ja sillä mennään niin kuin sitten Joensuun skeittikulttuuria niin, edistetään. Se menee siihen rujoon toimintaan sitten. Katsotaan, kyllä, mitä sillä saadaan aikaan. Meillä on monta hyvää asiaa tavallaan vetämässä, ja sitten niin kuin, että jos ne alkaa toteutumaan, niin sitten kyllähän me tarvitaan siihen niin kuin tekijöitä ja sitten resursseja kanssa. Kyllä. Mites vielä tässä jännännäköinen kuva täällä? Ilmeisesti Kööpenhamina vahvistus paljon Suomessa. Havumäki Ranchillakin vierailu. Ginger, en muista nyt Gingerin ihan täysin oikeeta nimeä. Joonas on, joo, kyllä. Niin, Joonas vetää tuolla erikoisen näköisellä mestalla. Heitäisi jotain tästä kuvasta vielä. Tuota. Se on siis Manserman aikaan kanssa otettu kuva. Pikoon betonin tehas tuolla kangas alla. Se meni romutukseen vissiin toi spotti itsessään ja valokuvakin. Toki on niin kuin filmille otettu kuva kyllä, ja me tiesin tavallaan, että me haluan tuosta tietystä spotista ottaa niin kuin just tuon samantyylisen kuva, mutta sitten just se linssi, millä me olin miettinyt, että me otan sen, niin me jätin sen vahingossa kotiin. Ja nyt tämä on sitten niin kuin filmikamera, mikä mulla oli lähimpänä, eli joku makrolinssi, millä sai tarpeeksi pitkälle vaan ton, niin se on sillä otettu, ja se huomaa tuosta kuvasta, että se ei ihan sarppi ole ja muuta, mutta se on otettu, ja se on sen takia viimeisen päälle. On kyllä siisti kuva. Onko tätä julkaistu missään lehdessä? Ei, tai sitä missään ikinä. Mites onko muuten äijän kuvia lehdissä ollut näytillä? No aika vähän. Tai silleen, että en ole hirveästi niin kuin siihen hommaan lähtenyt. Kyllä. Eli sieltä lehtitoimittajat huomio. Ottakaa Aleen yhteyttä, jos tarvitsette kuvia. Ei mitään. Mennään Liike 22 live-perjantaissa eteenpäin.
Tervetuloa takaisin Liike 22 live-perjantain puheohjelma-osuuteen. Ensimmäisenä mainittakoon yksi meidän sponsoreista. Ottakaapa siellä tässä. Aha, siellä onkin Jaakolle ja Auki, Markko Epulle. Elikkä Niemispanimo, jyväskyläinen pienpanimo panemaan live-perjantai apaa olutta. Otetaanpa maistiaiset ihan kärkeen siitä, niin päästään turhasta jännityksestä. Ja kuten näette, niin meillä on täällä samat vieraat, kippistä vaan kaikille jäbät, hyvää skeittikulttuurin puolesta. Erittäin miellyttävä olut. Ja Aleksi on meillä tässä nyt ollut monessakin roolissa mukana, mies on mukana valokuvahommissa, taidenäyttelyssä, yhdistystoiminnassa. Ja jatketaan tästä, että yleinen teema, miten saadaan asioita tapahtumaan skeittikulttuurissa. Äsken puhuttiin yhdistystoiminnasta, mikä on toinen tapa? Jos yhdistystoiminta ei natsaa tai ei niin kuin inspiroi, mikä on se toinen tapa, miten me saadaan hommia tapahtumaan? Ja mähän voisin teille sanoa, se on DIY. Näin. Kyllä. Mm. Eli mitä se oikein meinaa se DIY? DIY tarkoittaa do it yourself. Tehdään aivan itse niillä omilla kätösillä ja omilla taidoilla. Kyllä. Ei tarvitse olla edes paras, että kunhan sitä intoa riittää, niin sehän siinä on se tärkeä. Silloin saa eniten aikaan. Kyllä, eli tee se itse. Eli mä haluan nyt semmoisen nopean pikaisen kierroksen äijiltä, että minkälaista DIY-hommaa olette itse tehnyt. Tai että niinku, mitä ihmettä, kertokaa jotain. Hei, aloitin mä. No, varmaan tehnyt jotain DIY-hommaa. No ei nyt ihan kauhean ole, mutta silleen skeittaa roolissa enemmän. Että melkein parhaat paikat, missä on käynyt, niin on mun mielestä niinku DIY-paikat tavallaan. Ulkomailla itse reissannut aika paljon Espanjassa. Siellä on tosi monta tosi laadukasta silleen DIY-tä. Isoita alueita. Ja sitten tavallaan sen näkee, että ne tyypit, jotka tekee sitä, siinä tulee just se, että ne tietää, mitä ne haluaa tehdä. Ja niillä on taitoa myös yleensä tehdä, koska tehdessä oppii tavallaan. Kyllähän tämä skeittaaminen ja kaikki tässä on, että tekemällähän siinä oppii. Että me voidaan pyörätellä sanoja siellä täällä, mutta sitten jos ei tehdä, niin ei mitään tapahdu. Kyllä. Niin tavallaan just se, että tavallaan skeittaaja-aspektista tavallaan ne on siistempiä mestoja vielä, koska se on yleensä semmoinen paikka, mihin sä et niinku muuten ikinä päätyisi tavallaan se paikka, ellei sä skeittaisi sitä. Kyllä, ja vähän niin kuin paikka, missä ei ole mitään sääntöjäkään myöskään. Kyllä, aika pitkälti. Ei tarvitse mitään piirustuksia tai muuta, sen kun on väsäämään. Ja sitten se, että tavallaan se valitusoikeus, että jos tulee tämmöinen yhdistyksen kautta oleva harrastuspaikka, niin silloinhan se pitäisi olla aika täydellinen. Tavallaan kaiken suhteen, mutta sitten jos on DIY-paikka, niin silloinhan se saa olla tekijöittensä näköinen, että silloin ei ole mitään sääntöjä tai että minkälainen se pitäisi olla. Kyllä. Mitäs? No ehkä just se, että niitä paikkoja vaan kannattaa laittaa alueelle, jos semmoista tekee tai niin kuin haluaa tehdä. Mm. Ja sitten se, että jos sinne jotain huonompaa sattuu tekemään tai niin kuin oikeasti se valu menee niin, kuin niin paskaksi, että sitten ei mitään hyötyä, niin se voi jättää sitten niin seuraava alle. Ja tavallaan se, että kyllä sitä kannattaa vaan lähteä tekemään. Ja onhan tässä kaiken näköisiä väsäilmiä keritty tehdä ja sitten tavallaan ne on se, mitkä se niin kuin homma on laittanut liikkeelle ja niin kuin opettanut siinä. Että kyllä. Teillä on ollut tikkutehdas, teillä on DIY ja niin, kenneli, joka on vähän virallisempi paikka. Itse en ole tikkutehtaan rakentamissa sille ollut niin kuin yli yhtä kahta valua enempää. Kertaalleen sitä bumppihässäkkää tekemässä, mutta sitten taas niin kuin Joensuun suunnalta on niin kuin jotain kurveja ollaan valettu ekaan kerran niin kuin 15 vuotta sitten ja silleen, että sitä on joskus päässyt tekemään, se on jäänyt pitkäksi aikaa just sen takia, että niin kuin ehkä ei ole ollut sitä porukkaa ja semmoista, mutta sitten kun tavallaan oli se porukka valmiina, niin sitten oli sille ihan fiiliksi, että niin kuin lähtee mukaan. Ja se ei montaa aktiivista tyyppiä tarvii, että sitten se taas niin kuin se porukka innostuu siitä ja se lähtee niin kuin ihan lapasta se homma silleen. Että kyllä. Ja aina ei myöskään välttämättä tarvitse porukkaa edes. Kerropas Jaakko, mitä jäbää on väsäin. Ei jopa ihan itse. Niin, no se on vähän surullinen tarina tietenkin omalta kantilta, että kun ollut se oma innostus siihen skeittaamiseen niin vahva, niin eikä omalla paikkakunnalla ole ollut sitten siellä Saarijärven perukoilla mitään virallista paikkaa, niin se on sitten taas vaatinut sen, että pitänyt saada se skeittiparkki sinne omalle pihalle, ja se on ollut ensimmäisenä perus minirampeja vaan eristä kyhättyä, ja sen jälkeen se on siirtynyt semmoiseen vanhaan heinälatoon, ja se on siinä niin kuin kehittynyt vuosien saatossa. Niin, aika toimivaksikin kokonaisuudeksi, voisi sanoa näin. Kyllä, ja mitä ihmettä, äijä on väsännyt myös, tietääkseni, yhden Suomen ainoista verttirampeista. Niin. Ja ainakin ainoa, minkä on rakentanut yksi mies. Niin, sehän siinä oli tavoitteena, että tehdään nyt vähän niin kuin semmoinen maamerkki sinne Saarijärvelle uusi sitten.
maapallo patsaan lisäksi, niin tuota tosiaan... Teit sitten Vertti. No Vertti Rampi ajattelin, kun se ainakin sitä tuli ihan peleistä, että semmosia skeitataan. Niin. Mitäs jos joku haluaa tuossa skeittaa sitä Vertti Rampia siellä, niin miten se onnistuu? Meikäläisille yhteyttä. Sitten sovitaan aikataulut. Että, ja ehdottomasti, että jos on yhtään intoa, niin sinne vaan ihmeet. Joo, kyllä. Kyllä, kyllä. Eli tosiaan niin kuin tota DJ-kulttuurissa kyseessä se, että otetaan niin kuin tota ohjat omiin käsiin ja aletaan vaan tekemään. Mitäs... Jos joku nyt haluaa sitten alkaa, että okei, yhdistystoiminta ei natsaa, ei saa vaikka kaupungin kanssa hommia selville, niin mitäs sitten pitäisi tehdä, että tämmöinen DIY saadaan niin kuin pystyä, että mistä sitä saa sitä tietoa, että miten niin kuin rakennetaan ja sitten mihin, minkälainen mesta, mihin semmoinen kannattaa tekee. Ei nyt varmaan kannata alkaa mihinkään paikallisen K-marketin pihaan väsäämään. Vaikka se kauppias tajua, mikä homma tai sille. Niin se on ihan puheenlahjoista kiinni, että mikä osaa. Mutta lähinnä se tulee jostain alueesta, että mikä voisi vaikuttaa semmoiselta vähän ehkä hylätyltä tai unohetulta. Ja... Tai joka on menossa vaikka purkuun jossain kohtaa, että siinä saattaisi muutama vuosi olla semmoista aikaa, että pystyy tekemään. Se on kyllä sääli sitten, että jos lähtee semmoiselle paikalle tekemään ja vähän tietää, että se sitten on purkuuhan alla. Mm. Niin, mutta se, että jos saa vaikka yhdenkin kesän tavallaan niin kuin pienellä vaivalla sille hyvä meininki jonnekin yhteen paikkaan, sitä ei tarvitse ihan täysin itsekseen vääntää, niin kyllä niin kuin suosittelen tekemään se. Että kyllä. Parhaita on just jotkut niin kuin purkukuntoon menevät rakennukset, jos on vaikka jotain pelkkää betoniflättiä jossain ihan keskellä mehtää, niin kuin saman tien vaan sinne. Ja ne menee purkuun joka tapauksessa, sinne tulee koneet paikalle ja laittaa sen homman niin kuin alas, että se, jos siellä on pari jotain betonihärveliä, se menee sinne samalle. Kyllä, eli diyt tulee ja menee. Niitä saattaa, sä saattaa rakentaa jotain, se saattaa mennä, mutta ei se mitään tehdä uusi. Epulla oli selvästi jotain mielessä. Myös, että diy-kulttuuri tavallaan myös auttaa tätä yhdistystoimintaa tavallaan. Että nyt jos miettii, että Jaakko on aloittanut siitä diy-hommasta niin kuin ihan itse tehdessä ja nyt lopputulos on se, että Jaakko on ollut pääraksaaja tuossa meidän yhdistyksen skeittihallissa, niin tosi hienoa tavallaan, että siinä tehdessä oppii ja tavallaan se on koko yhteisölle merkittävä asia, että tulee niitä taitavia tekijöitä tavallaan sitten toteuttamaan näitä asioita. Ja sitten pakko myös nostaa esille, mikä olikin viime osiossa jo esillä tuo Muuramen parkki, eli sä voit myös tehdä niin sanotun puolidiyn. Eli sovi kaupungin kanssa se, että okei, tässä on niin kuin, kaupungilta saatte jonkun paikan. Sama on tapahtunut myös Saarijärvellä, Saharanta Diy, eikö niin? Että siellä on saatu niinku kunnalta tai kaupungilta se paikka, että saatte rakentaa tähän ja sitten olette itse tehnyt. Eli pääsee luvan kanssa tekemään DIYtä, jolloin sitä ei pureta. Niin, voitko siitä kertoa jotain Saharannasta, eli Sahara Diystä? Niin, Sahara Diy, niin se taas sijaitsee Saarijärven eräällä kylällä, eli Lanneveden kylällä. Ja... Onko Lanneveden kylä sama, mistä myös kuuluisa Heini Vuotola ja Simo Vuotola? Kyllä vaan, aivan samasta paikasta puhutaan. Shout out to Heini and Simo, Goblin Crab. joo, niin tota, tosiaan niiden, kun ne, he, sama kaveriporukka, kun ne oli nuoria, niin tota, se kylä sitten päätti, että se kaveriporukka skeittäisi autotiellä, niin kylä sitten halusi, että tehdä joku turvallisempi paikka ja se valoivat semmoisen pienen betoniplänti ja siihen saavat sitten rakentaa vanerista kampetta ja sitten siitä taas 10 vuotta eteenpäin niin me ollaan tekemässä siellä sitten isompaa kaarta ja vähän isommalla tarmolla sitten. Kyllä. No mutta okei, mitä jos on nyt tämmönen dude, joka miettii tuolla, että ei hitto, että nyt diivi pitää saada, mutta ei ole niinku skillsiä. Että miten nyt yhtäkkiä aletaan tekemään? Tietenkin vanerista pystyy rakentamaan jotain, se löytetään ohjeita, mutta betonihan on se tämän päivän sana. Niin, mites nyt niin kuin jonnekin paikkaan halutaan DIY, parkki, pitäisi saada betonia, miten toimitaan? Ei ole osaamista eikä tietotaitoa. Nykyään ainakin helppo. Omasta mielestäni internetin maailma kertoo kaiken. Että joo, jos on vähänkin halua ja vähänkin semmoista visiota, että mitä haluaa skeitata ja näin, niin sitten vaan selailemaan sinne YouTubeen, että kirjoittaa erilaisia hakusanoja, että miten tehdään betonia ja sovelletaan ja mietitään ja spekutetaan ja keskustellaan kavereiden kanssa, vanhempien kanssa, jos niillä on vaikka rakennuskokemusta, niin kuin todennäköisesti on. Tai sitten lähtee vaan testimään tyyli jotain kuivan betonia kaupasta 10 säkkiä, sekoitat vettä ja homma sekaisin ja sitten alat niinku tutustumaan siihen, mutta sille yleensä siinä vaiheessa, kun tuommoinen kiinnostus alkaa, niin siihen niinku niitä 50-siäkään ei ole heittää silleen tavallaan siihen hommaan, niin sitten jos olet sattumalta jossain kaupungissa, missä on ihan oikeasti niin kuin betoniasema esimerkiksi, niin niillä on sitten sitä taas, että ne heittää jokaisesta autokuormasta tyyliin 300 litraa ihan vaan penkka. Niin sitten jos
peräkärrin kanssa on siinä esimerkiksi käymässä silloin ja kysyy sitä tehtaan niin kuin, tai sieltä niin kuin tehaspäälliköltä tai jolta, että onko ihan ok käydä hakemassa toi johonkin. Niin sitten taas niin kuin sitä betoniakin saa ilmaiseksi sille, että jos sulla on niin kuin ideat ja paikat ja kaikki valmiina, niin sitten niin kuin, tavallaan se voit vaivalla tehdä niitä mestoja ilman, että sulla menee silleen rahaa siihen. Kyllä. Kyllä, ja totta. Ja sitten niin kuin ihan varma homma, että täällä on niin intohimoista porukkaa, että jos jotain kiinnostaa, kyllä ei ole mitään tietoa, niin ottakaa niin kuin yhteys vaikka Liike 22, Havumäki Rantsiin tai sitten vaikka Suomen rullalautailun liittoon, niin varmasti niin kuin linkitetään oikeisiin tyyppeihin, jotka kertoo, että miten kannattaa lähteä liikkeelle. Ja se perusideahan siinä on se, niin kuin, että tehdään muotti, täytetään se muotti siihen muotoon, pannaan rautaa, pannaan betonia päälle ja hierretään se muutamaan kertaan, niin avot. Kyllä. Eikö se ole diivillä ihan niin tarkkaa, että just niin, että sitten työkalut voi olla, että sulla on joku lankunpätkä ja sillä saat se oikeaan muotoon. Sitten on rautakaupasta yksi joku lattialiippi tyyli, se saat semmoisella niin, kuin, niin tasaisen manuaalikepi, että se on liian hyvä tyyli. Kyllä, kyllä. Joo, no mitäs? Mitäs me vielä? Itselle tulee ainakin semmoinen pointti. Mielen tästä diu-hommasta. Vähän niin kuin jokaista skeittipaikkaa ja näitä, niin tavallaan että diutä tavallaan pitäisi kunnioittaa kahta kovemmin. Tavallaan sitä paikkaa, että jotkut on nähnyt tosi paljon vaivaa ja tehnyt sen, niin pidetään se siistinä ja hyvänä tavallaan, koska todennäköisesti se edesauttaa, että se myös saa pysyä siellä, jos siellä on asiallinen meininki ja tavallaan jämpti touhu, koska tavallaan jos sinne tulee jotain ongelmia, roskaa tai mitä muuta sellaista, niin todennäköisesti se helpommin lähtee sitten sieltä pois tavallaan, että ne liitetään tavallaan sen skeittaamiseen sitten tavallaan ne ongelmat, vaikka ne ei välttämättä olisi skeittaamiseen liittyviä, koska yleensä skeittipaikka tuo mukana kaiken näköisiä ihmisiä tavallaan, mikä on ihan hyvä, mutta tota, se, että just pidetään, kunnioitetaan sitä jälkeä, mitä ihmiset on tehnyt. Joo, ihan samaa mieltä. Just tuossa Muuramen parkilla mainitsin junioreille, että hei, come on kaverit, että kattokaa, että niin kuin kunta on antanut meille tämmöisen paikan, ja te olette roskennut sen tälleen, tai ketkä onkaan roskennut, hei, että pitäkää talkoot ja siivotkaa tämä, että siisti homma. Ja sitten se homma kanssa, että diukulttuuri niin kuin mielletään monesti myös semmoiseksi niin kuin just kaariskeittausmeiningissä, ne diuparkit on semmoisia kaariparkkeja, mutta eihän se ole se ainut totuus, että jos sä haluat niin kuin oikeasti skeitata kurvia, niin sehän on niin kuin periaatteessa vielä easympi tehdä DIYllä. Annetaan myös big shout out täältä meidän ohjaajalle ja yhdelle yrittäjälle, Wifille. Fifi, yes. Mies, joka on tehnyt muun muassa tuonne Pimpledoniin, missä huomenna käydään skeittikisat, niin siellä oli erittäin siistit kurbipenkit, mitä meikä jopa luuli Alvar Aallon suunnittelemis, kun meni eka kerran sen ja katsoi, että onpas Alvar Aalto tehnyt nätin näköiset penkit, niin ihan samalla kuin niitä kaaria, niin sä pystyt tehdä myös kurbia ja striittiobstakkelia. Mutta sitten toinen homma vielä, että nämä DIY-parkit, niin kukas nämä niinku oikein maksaa, tai mistä se massi tulee, että otetaanpas nyt esimerkiksi vaikka no, ihan mikä tahansa DIY-parkki. Vaikka Suvilahti, mikä on ehkä se Suomen tunnetuin. Kuka sen on maksanut? Kuka ne niin kuin betonit maksaa? Mistä se rahaa oikein tulee? Mäkään en oikeasti. Se on säätämistä. Ja sitten alkuvaiheessa varmaan itsekin laittaneet rahaa siihen. Ja sitten pikkuhiljaa kaupunki on nähnyt, että tähän on hyvä homma, niin sitten niin kuin tulleet vastaan semmoisilla jeeseillä, mitä pystyy. Että vaikka täyttöihin jotain tiilimurskaa tai muuta. Mihin niin normaalisti jouttaisiin tilaamaan mursketta tai tekemään vaikeampia muotteja tai muita tavalla. Että sitten kun se homma on aluilla ja oikealla paikalla tavallaan sille, niin silloin se kaupunki on helpompi lähteä mukaan siihen. Mutta sitten jos liian röökkiästi tekee jonnekin ihan mihin sattuu, niin sitten se on ihan varma, että siellä maksat niin kaikki ne materiaalit itse ja se on aika varma, että se homma myös lähtee pois. Niin tavallaan sille, että millaisia valintoja siinä alussa tekee, että mihin sen tekee ja missä mittakaavassa, niin pystyy niin kuin miettimään kanssa, että miten kalliiksi sille itselle käy se tekeminen. Kyllä. Sitten, että laadukkaasti haluaa tehdä, että mitä sinne haluaa täyttöön laittaa, että täyttöön nyt käy periaatteessa mikä vaan. Että sillä saadaan sitä kustannusta karttua. Kyllä. Eli luultavasti ensimmäisessä vaiheessa kannattaa yrittää niin kuin hyvään kautta, että lähtee kysymään kaupungilta, että olisiko joku paikka. Niin kaupungilta tai sitten emme halua sulkea pois sitäkään, jos yksityisillä on niin kuin omistuksessa mestoja. Varsinkin pienemmissä paikoissa on se on helpompaa, niin kuin siellä se maa ei ole niin arvokasta ja silleen, niin se, että joltain oikealta henkilöltä, jolla sattuu olemaan tonttia, niin kysyy sitä, että saako rakentaa. Jos sillä ei ole muuta käyttöä, niin se luultavasti menee toteutukseen sitä kautta. Kyllä. Tästä on erittäin hyvä idea, nimittäin meidän naapuri pyörittää semmoista kahvilaa tuolla erittäin kauniilla maaseudulla, ja se on kysellyt vähän siitä hommaa, että miten saataisiin niin kuin, tiedätkö, jengiä käymään siinä ja skidit, niin kuin lapsiperheet pysähtymään siinä.
niin hitto, nythän tulikin ajatus se, että mitäs jos tehtäisikin silleen, että sillä ei menisi rahaa siihen rakentamiseen, vaan se antaisi sen paikan, että hei, annetaan tyyppien tehdä tuohon DIY-parkki, niin pysähtyisikö siinä kahvilassakin ehkä niin kuin lapsiperheitä, ketkä skeittaa tai skuuttaa, niin pitää vaan ottaa asia esille. Kyllä. Kyllä. No, joo, semmoista. Tätä tuohon DIY-kulttuuriin se, että sitten kun menee niille parkeille, niin sehän on, siellä ollaan niin aidoimmillaan ja ollaan vähän ylpeitä siitä omasta tekemistä ja se on niin, se meininki on aivan erilainen kuin sitten normaalissa parkissa. Niin siinä pitää tajuta tavallaan kenen mestoilla on ja sille tavallaan tekijöille se respekti myös sitä kautta, että ei sitten niin kuin perseille siellä ja sille ole maailman omistajana, vaan niin kuin oikeasti ottaa huomioon se, että siihen paikan eteen on nähty niin kuin pahimmillaan parhaimmilla vuosien silleen työ, että se on tullut siihen tulokseen. Ei voi mennä lyttäämään kenenkään päätä. Vähän onpa liian jyrkkää kaartu. Ja aina vapaaehtoisessa tavallaan mun mielestä aina se pitäisi kunnioitus ja kiitos säilyä, koska se on yleensä tavallaan se ainut palkka, mitä sä saat siitä asiasta, on se muiden kunnioitus. Ja en ymmärrä sitä, jos ei kunnioiteta toisten paikkoja. Kyllä. Kyllä. Erittäin hyvin sanottu. Jos porukkaa kiinnostaa DIY-kulttuuri, niin käykää Jyväskylässä tsekkaamassa Silta DIY Tourulassa tai käykää katsoa Muuramen puoli DIY. Ja jos olette muuten kiinnostuneita siitä, niin tulkaa vaikka juttelemaan meidän kanssa tänne Liike 22. Ja jos haluatte tilata oma rampin pihaan, niin ottakaa siinä vaiheessa yhteyttä Jaakko Saavalaiseen. Kyllä, mutta hei, kiitoksia jäbät erittäin paljon tästä puheohjelmashowsta. Tässä oli kyllä hyvää asiaa, oli mukava, että pääsitte vieraaksi. Big up to everyone. Hei, tuolta kuuluu jotain pientä tatuointikoneen surinaa. Käydään vielä tsiigaamassa pikaseen, mitä tuolla tapahtuu. Morjesta. Morjesta. Hei, mikä täällä oikein meininki? Me tehdään tämmöstä ruusua tänne. No niin, meillä on täällä siis... Tielle. Kyllä, meillä on täällä pyörinyt tämmönen pop-up tatuointipaja tänään koko päivän. Ja Sanni on täällä, Sanni Paananen meillä duunaamassa tätä. Niin kerropa vähän, miten on päivä sujunut. Ihan mukavasti. Aika paljon aamulla oli jännitystä itsellä, mutta... Sitten kun tuli ensimmäinen homma tähän, niin sen jälkeen lähti mukavasti käyntiin. 7 kuvaa on tässä aikaisemmin tehnyt tänään ja hyvä meininki. Erittäin tyylikästä meininkiä. Oletko kauan duunannut näitä tatuointeja? Pari vuotta periaatteessa. Kotoa aloitin sillä ihan teininä, että tuli töhryttyä kavereitten raajoja ja sitten myöhemmin nyt itse asiassa viime tammikuussa aloitin tuolla Lappeenrannassa tekee Down Under-tatuulla. Hyviä on siellä niinku oppilikkana. No niin, kyllä. Näyttää kyllä mielenkiintoiselta. Mites täällä itse mies, joka on niin neula alle päässyt, niin miltäs tuo oikein tuntuu? En muistanut, että tää kirvelää näin paljon. kyllä. Onko äijällä muita leimoja? Onko ensimmäinen? Ei ole eka. Tää on 4. leimo. Nice. Pystytkö vilauttamaan jotain muutakin vielä? Onko semmoisissa paikoissa, että ei oikein... Mulla on 2 ojentajissa ja 1 täällä, mutta mä en haluaisi ehkä näyttää. No niin. Onko toi semmonen, että tohon vähän niinku silleen, että kun ottaa yhden, niin saattaa olla, että tekee mieleen, että toisenkin joutuu ottaa. Kyltäkään. Juuri näin. Nice. Mainitaan Sannista vielä semmoinen homma, että Sanni on tyyppi, joka on myös suunnitellut Havumäki Ranchin skeittilautojen grafiikat ja uutta grafiikkaa Ranchille on tulossa myöskin vähintäänkin tässä niin kuin muutaman viikon sisällä, joten tulkaa Liike 22:lle tsekkaamaan ne. Ja hei, äsken oli puhetta tuosta Sahara DIY:stä ja DIY-kulttuurista, niin mehän lähdetään tähän loppuun tsekkaamaan sitten vielä Sahara DIY:ltä muun muassa kuvattu Havumäki Ranchin Goblin Grevin skeittitouri-video. Ja ei unohdeta tähän loppuun kiittää myös niitä tyyppejä ja firmoja ja tahoja, ketkä on mahdollistanut tämän meidän live-perjantai, joita on muun muassa Novelty Oy, joka on hoitanut tämän koko live-striimauksen, Niemis Panimo, kuka on hoitanut meille erittäin hyvät oluet tänne juotaviksi. Muistetaan Otos Skateboards, joka on moneen asian takana. Me muistetaan Havumäki Ranchi tietenkin.
Mitäs muita me vielä muistetaan? Meillä on monia muistettavia tahoja. Minäpäs tarkistan täältä oikein. Katsotaanpas. Rujo. Rujo ry me muistetaan. Onko jätkillä jotain, mitä haluatte muuta heittää? Me muistetaan Down Under Tattoo. Tuleeko jäbillä mieleen? Jyväskylän rullalautailijat sieltä. Tunkaset Salle, hyvä diilmeini. Kyllä, ja me kiitetään Pirkanmaan kaarikoille. Kaarikoille kanssa. Big up, big up. Ja ei mitään, hei, näillä sanoilla ja puheilla, niin seuraavaan live-perjantaihin ja lähdetäänpä katsomaan, mitä Goblin Crew teki Saarijärvellä. Nähdään. Jos etsitään Suomen kartalta pistettä, josta maatamme riiputettaessa se pysyisi vihdoinkin tasapainossa, kallistelematta itään tai länteen, löytyy se jostakin noilta mailta. Saarijärvi siis sijaitsee Pohjois-Keski-Suomessa, sen keskuksena, vieläpä enemmänkin koko Suomen keskipisteenä. Taivaat ja maat, bibidi-babidi-bu. Salakadulla pitää, paljon ja selvittää.
Kuka sanainen tuo, kaiken suo, on bibidi-babidi-buu. Salaja dulla, mesuta dulla, bibidi-babidi-buu. Saadana kaiken se saa, bibidi-babidi-buu. Salaja dulla, mesuta dulla, bibidi-babidi-buu. Saadana kaiken se saa, bibidi-babidi-buu. Salaja dulla, mesuta dulla, bibidi-babidi-buu. Lapsena aukaisi taivat ja maat, bibidi-babidi-buu. Salaja dulla tää. Paljon ne selvittää, vaan sananen tuo, niin kaiken suo on bibidi-babidi-buu. Salagadulla, mesikajulla, bibidi-babidi-buu. Sanoen näin aina kaiken sä saat, bibidi-babidi-buu. Bibidi-babidi-buu, bibidi-babidi-buu, bibidi-babidi-buu.